No niin, huomenta. Tarkentaako tää nyt ollenkaan? Laita se. Kello on 7:15 ja ollaan pojan kanssa tässä kotona. Ja lähden sitä pian viemään tuonne esikouluun. Meillä alkoi nimittäin esikoulu täällä meidän perheessä sitten. Mä laitan se tuon kuvaamaan. Mitäs sinä teet siellä? Näytäs vähän miten kaivetaan. Laita se tuonne. Ei kun mä kuvaan vaan tästä, että se ei tipu maahan. No niin, kyllähän se käy laatuun. Joo, tämmöstä. Lähdetään pian viemään poikaa tuohon kouluun. No joo, päästiin kotiin ja Stiilinkupista juodaan parhaat kahvit ja siinä on melkein paikallista muukkia tuosta Vimpelistä ja sitten ostin nikotiinipusseja. No vaan munkkipakettikin maksaa, mitä tuo oli, melkein 5 €. Ei ihan joka aamu kahville viittis ostaa pullia. No niin, joku halusi siellä kommenteissa, en enää muista kyllä kuollaksenikaan mikä nimimerkki se oli, mutta oli tykännyt ruoanlaittovideoista, niin hoidetaan homma nytten ja tehdään minun suosikki ruokaa. Se on viinileike ja grillikasvikset. Siinä on minun suosikki ruokani. Aletaanpa sitä vääntämään tässä. Otetaan pakkasesta nuo kasvikset. Mulla on kasviksina tänään tällaiset uuni- ja grillikasvikset. Sour cream onion. Mä en muista, että onkohan mä ikään laittanut näitä perunoita. En välttämättä. Voi olla, että nämä on vielä kokematta, mutta pianhan se selviää. Tässä on niinku, siellä on perunaa ja siellä on vaikka mitä. Uunissa 225 vähintään 30 minuuttia. Laitetaanpas 225. No niin. Ei siinä nyt hirveästi niitä ole näköjään, mutta sitten leikkeet on aina atria. Muistakaa, kun teette näitä tämmöistä niin kuin leikettä, niin ottakaa aina atrian tai tammisen leikkeet. Mun mielestä se tammisen leikekin oli ihan suomalaista. No niin, uuni on 225 ja laitetaan sinne nuo kahvikset. Noin ja sitten laitetaan levy päälle. Tuohon ensin kuumalle. Lähestulkoon tosiaan kaikki mitä mä paistan
teen sen ihan voilla. Käytän kyllä myös öljyäkin, mutta nyt ei ole öljyä jääkaapissa. Enemmän voilla. Tämähän on kypsiä nämä atrian leikkeet, että niitä ei tarvitse muuta kuin käyttää kääntämässä tuossa. Mäkin aloitin vähän turhaan aikaisin, mutta kun tuo uuni on vielä päällä. Niin aloitin vähän turhaan aikaisin, mutta nyt saa hellan levyn lämpötilaa puottaa. Mä pudotan sen tuohon vitosen ja kutosen väliin. Joo, ne on nyt muutaman minuutin siinä ollut. Mä paistan niin, että se on rapsakka tuo, semmonen, että se vähän tummuu ja tosiaan, jotta se on rapsakka toi pinta, niin sillä lailla yleensä tapaan tehdä. Hyvältä tuoksuu jo. No joo, nyt mä käänsin ne kolmannen kerran niin kuin vielä. Tuo nyt niin kuin näkyy, niin tuo aika tumma tuo pinta. En tiedä kuinka se kameraan välittyy, mutta se on nyt niin kuin, tuo puoli on nyt selvä. Antaa sen vielä hetki olla tällä puolella. Joo, tuli hikka. No niin, siinä ne nyt olis sitten. Siinä on nyt kasvikset ja leikkeet sulassa sovussa. Mausteita mä en käytä muuta kuin Hellmannsin majoneesia ja Heinzin tomaattiketsuppia. Minun mielestä tuo ketsuppi on vähän turhankin aliarvostettu mauste. Se tuo kumminkin niin kuin ruokaan semmoista, tähänkin semmoista kaivattua makeutta. Ja majoneesi taas sitten tuo oman vivahteensa, niin kuin kaikki tietää, niin jo, vähän joka ruokaan. Mutta tämmönen homma. No joo, nyt olisi maha täynnä. Vielä kun joku keittäisi kahvit. No ei siinä mitään. Tosiaan tuossa oli mun lempiruoka viinileike. Ja mikäli on oikein ymmärtänyt, niin alunperinhän viinileike on vasikan leikettä. Elikkä tuossa Atrian tapauksessahan tuon porsaan leikettä. Mutta niin kyllä se suun myötästä on tuokin vaan. Ei siinä mitään. Mutta tämmönen homma tällä kertaa. Siinä tehtiin vähän nyt ruokaa, niin katsotaan taas seuraavalla videolla. Siellä oli vielä, joo.